Täällä EasyGDPR-palvelussa on monia käyttöä helpottavia ja nopeuttavia toimintoja, joista yksi on tietosuojaselosteiden jakotoiminto verkkosivuille. Mennään tänne tietosuojaselosteisiin ja otetaan täältä joku tietosuojaseloste. Ensiksi klikataan se ei julkaistu tilasta julkaistu tilaan ja otetaan esimerkkinä tuo asiakasrekisteri tuosta. Mennään täältä tuonne 3 pisteeseen ja avaa julkinen linkki. Näin saadaan kyseinen seloste tähän näkyviin ja tänne verkko-osoite tähän kyseiseen sivuun löytyy täältä ylhäältä. Tämä kopioidaan, sen jälkeen verkkosivuille laitetaan vaikkapa yritysasiakkaiden asiakasrekisteri ja se kyseinen teksti hyperlinkataan tällä sisällöllä, eli tällä linkillä. Näin siis kaikki selosteet, mitkä jaetaan tällä tavalla verkkosivuille, tallentuu siis reaaliajassa. Eli mikäli tänne tehdään jotain muutoksia tänne palveluun, sinne tulee joku uusi tieto, vaikkapa videokuva tai mikä vain muu tieto, niin se päivittyy siis myös verkkosivuille ja tällöin meillä on aina se viimeisin versio oikealla tiedolla julkistettuna, joka on yksi lain vaatimuksia.